Herra, me kiitämme sinua kaikesta hyvästä, kaikesta armosta, jota olet osoittanut meitä kohtaan, kaikesta laupeudesta, jota ollaan saatu vastaanottaa, Herra, sinulta. Herra, me kiitämme siitä, että risti on voimassa tänään, ristin sovitus on voimassa tänään, ristin veri on voimassa tänään, se veri, joka vuodatettiin meidän syntiemme tähden, se on voimassa tänään. Ja Herra, me kiitämme siitä, että Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä tänäkin päivänä. Me saamme tulla iloiten, Herra, sinun kasvojesi eteen. Iloiten kohtaamaan sinua. Iloiten vastaanottamaan sinulta kaikkea sitä taivaallista hyvyyttä, mitä tänään meille tarjoat Jeesuksen nimessä. Ja Herra, me annamme kaikesta kunnia sinulle. Herra, me annamme kaikesta kunnia sinulle. Sinä yksin ansaitset kaiken kunnian, ylistyksen, palvonnan, kirkkauden. Kiitos, Herra Jeesus. Anna meidän tänään olla sun läsnäolossa, katsomassa ikään kuin kasvoista kasvoihin sinua ja muuttua tänäänkin sinun kuvasi kaltaiseksi. Niin kuin muuttaa Herra, joka on henki, ja Raamattu sanoo, että siellä missä Herran henki, siellä on vapaus. Kiitos, Herra, että täällä on vapaus myöskin olla ja kohdata, Herra, sinua. Kiitos, Herra, että meillä on vapaus vastaanottaa niin paljon kuin jaksetaan juoda, niin paljon kuin jaksetaan syödä, niin paljon kuin, Herra, vaan vastaanottokykyä riittää. Jeesus, me kiitämme sinua siitä. Jeesus, me kiitämme sinua ja annamme sinulle kaiken kunnian. Aamen. Annetaanko ylistysaplodit vielä Herralle? Hän on niin hyvä. Halleluja. Halleluja. Kohta mennään sanaan muutamaan asiaan, mitä tälle päivälle on tai sydämelle laskettu, mutta sitä ennen haluan ihan muutaman tämmöisen terveisen kanssa jakaa. Ne, jotka olette meidän WhatsApp-ryhmissä tai sitten tuolla Facebookia tai Instagramia tai näitä meidän somea seuraatte, niin olettekin jo kuullut uutisia, mutta niin kerrotaan nyt varuilta vielä näinkin ja tulee pahan sitten tuolla lähetyksessä taas sitten kuuluviin. Eli työ laajenee ja on laajentunut taas kerran. Niin kuin me tiedetään, että me ei vaan kokoonnuta täällä Loimaalla, vaan meillä on seurakunta tosiaan Turussa, Helsingissä ja Espoossa. Ja meillä on lähetyskeskus Fuengirolassa, mutta nyt ei pelkästään enää Espanjan Fuengirolassa, vaan myöskin Israelissa. Halleluja. Me ollaan lyöty hynttyyt yhteen Efraim ja Rachel Nakkarin kanssa ja aloitetaan Israel-työ. Ja he asuu siellä Jerusalemin ulkopuolella niin, että he voivat katsella omalta parvekkeeltaan sinne ylös Jerusalemiin. Ja semmoinen paikka siellä on, missä niin lähetystyötä tehdään ja me tullaan heidän kanssa tekemään myös kaikkia uusiakin asioita sen lisäksi, mitä he on tähän asti tehnyt. Eilen julkaisin pienen videon, he oli tehnyt saavuttuaan sinne viikko sitten, suurin piirtein he pääsivät sinne Israeliin takaa. Se ei ollut nyt automaatio, kuten tiedätte, maailman tilanteet on vähän mitä on, mutta viikko sitten he sinne pääsi. Ja Rachel jututtaa siinä videolla niin 3 poikaa, yksi on hänen oma poika ja sitten 2 on siitä naapurustosta. Jos et ole YouTubesta käynyt sitä vielä katsomassa, niin käy ihmeessä katsomassa. Nuoret pojat kertoo sillä, kuinka he sodan keskellä turvaa Jumalaa ja luottaa siihen, että Jumala huolehtii heistä kaikkien niiden tilanteiden keskellä. No, video on nyt 20 tuntiin katsottu jo 1600 kertaa, mikä on kyllä niin kuin hyvä määrä mun mielestä näin alkuun, että Israel-asiat selvästi kiinnostaa. Ja sieltä saadaan kyllä raporttia muun muassa videoiden muodossa jatkossakin. Ja jos Herra suoja elämme, niin allekirjoittanut osti uskossa lentoliput joulukuussa. Joulukuulle sinne ja menee katsomaan paikan päältä sitten, että mikä on homman nimi. Ja saadaan sieltä vähän sitten lisää kuulumisia. Mutta jos ja kun rauhan aikaa sinne sallitaan ja suodaan, niin olisi tarkoitus, että meiltä voitaisiin viedä tiimejä sinne myöskin tutustumaan pyhään maahan, paikkoihin, missä Jeesus on kulkenut, mutta myöskin tekemään ihan lähetystyötä siellä ja auttamaan siinä. Eli ei ihan niin sanotusti vaan puuhastella, vaan ollaan tekemässä oikeita asioita.
Ja jokainen tietää Raamatusta, joka Israelia siunaa, tulee itse siunatuksi. Ja ne, jotka kiroaa, tulee itse kiroutuksi. Niin ei ole hirveän vaikea valita, kumman puolen haluaa ottaa. Jokainen, joka osaa laskea kahteen, niin ymmärtää, kumpi yhtälö on parempi. Parempi näissä tapauksissa. Ja mielenkiintoisia uutisiahan sieltä nyt kuullaan. Tietysti tiukka taistelu on menossa, mutta eilen on aika ison terroristin pää niin sanotusti vadille laitettu, että saa nähdä, että mitä siellä tulee tapahtumaan, mutta rukoillaan Israelin puolesta ja rukoillaan sinne myöskin rauhaa. Näin. Ensi viikolla meillä on myöskin tuolla meidän Espanjan kohteessa konferenssi. Lähden sinne tiistaina illalla. Lennän ensimmäistä kertaa elämässäni yksin Arlandan kautta. Meen sinne ja niin tota... Meiltä lähtee täältä seurakunnasta on Tanja ja Pasi on tulossa sinne kanssa ja sitten Helsingistä on tulossa 4 henkeä sinne ja sittenhän meillä on siellä tosiaan tiimiä paikalla. Ja mielenkiintoista on ollut se, että muutamia suomalaisia on ilmoittanut, että he haluaa olla siellä myös paikan päällä ja tulevat mukaan näin. Ja saadaan työtä siellä myöskin laajentaa ja jatkaa. Kerrotaan sitten matkan jälkeen tarkemmin, että mitä kaikkea siellä on tapahtunut. Paitsi, että mä en tiedä, milloin mä täällä pääsen kertoa, kun mä katsoin, että lokakuussa mulla ei ole yhtään saarnavuoroa Loimaalla, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Laitetaan vaikka Johannan kautta terveistä. Ehkä mä saan tulla tänne pienen tervehdyspuheen kertomaan myös. Mutta niin tämä on hieno uusi vaihe, että voi itsekin myös liikkua vähän vapaammin kuin aikaisemmin. Jätän myös rukousaiheeksi tuon meidän Tampereen tilanteet. Siellä johtoryhmä rakentuu ja katsotaan sitten sopivaa saumaa, milloin siellä seurakunnan perustamistilaisuus on, mutta ehkä hyvin pian, niin kuin laulukin sanoo, siinä tosiaan on vähän toiset jatkosäkeet, että ehkä hyvin pian saamme nähdä kuninkaan, mutta me voitaisiin laulaa, että ehkä hyvin pian saamme nähdä seurakunnan Tampereella. Amen. Kiitos Herralle siitä. Mutta nyt terveiset sikseen. Mennään Raamattuun ja jos sulla on oma Raamattu mukana, niin avaa ensimmäinen Mooseksen kirja luku 26. Ja täällä lähdetään katsomaan paria asiaa, mitkä niin sydämelle tuolta nousi. No. Täällä on siis tilanne, että Iisak ja Rebekka on Gerarisissa. En tiedä, kuinka lausutaan taas nämä nimiä. Älkää välittäkö mun lausumisia, ne ei ole ehkä maailman parhaita. Gerar-niminen paikka käsittääkseni. Ja siellä Herra ilmestyy Iisakille jakeessa 2 ja sanoi, älä mene Egyptiin, vaan asu siinä maassa, jonka minä sinulle osoitan. Asun muukalaisena tässä maassa, niin minä olen sinun kanssasi ja siunaan sinua. Minä annan kaikki nämä maat sinulle ja sinun jälkeläisillesi, sillä minä pidän voimassa valan, jonka vannoin isällesi Abrahamille. Minä teen jälkeläisesi yhtä lukuisiksi kuin taivaan tähdet ja annan heille kaikki nämä maat, ja sinun siemenessäsi tulevat siunatuksi kaikki maailman kansat. Koska Abraham kuunteli minun ääntäni ja noudatti säätämieni käskyjä ja lakeja opetuksia. Ja niin sitten Iisak jäi asumaan sinne Gerariin. Sitten jatketaan vielä tuolta jakeesta 12 eteenpäin. Iisak kylvi siinä maassa ja sai sinä vuonna 100-kertaisen sadon, sillä Herra siunasi häntä. Hän vaurastui vaurastumistaan ja lopulta hän oli hyvin rikas. Hänellä oli laumoittain lampaita, vuohia, naudan karjaa sekä paljon palvelijoita. Sen vuoksi filistealaiset alkoivat kadehtia häntä ja tukkivat kaikki ne kaivot, jotka olivat hänen isänsä Abrahamin palvelijat olivat tämän eläessä kaivaneet ja täyttivät ne maalla. Abimelek sanoi Iisakille, mene pois luoltamme, sillä sinusta on tullut meitä hyvin paljon mahtavampi. Niin Iisak lähti sieltä ja leiriytyi Gerarin laaksoon ja asui siellä.
Iisak kaivatti uudelleen auki ne vesikaivot, jotka oli kaivettu hänen isänsä Abrahamin eläessä, mutta jotka filistealaiset olivat Abrahamin kuoltua tukkineet. Ja hän antoi niille samat nimet, jotka hänen isänsä oli niille antanut. Sitten Iisakin palvelijat kaivoivat laaksossa ja löysivät sieltä raikkaan veden lähteen. Gerarin paimenet alkoivat kuitenkin riidellä Iisakin paimenten kanssa ja sanoivat, vesi on meidän, niin Iisak nimesi kaivon Eeseksi, koska he kiistelivät hänen kanssaan. Sen jälkeen Iisakin palvelijat kaivoivat toisen kaivon ja joutuivat riitaan siitäkin, sillä hän antoi nimen Sitna. Ja Iisak lähti pois ja kaivoi vielä yhden kaivon. Siitä ei syntynyt riitaa. Hän antoi sille nimen Rehobot ja sanoi, nyt Herra on antanut meille runsaasti tilaa ja me voimme lisääntyä tässä maassa. Pysähdytään tähän kohtaan vähän käymään läpi, mitä ollaan luettu. Me nähtiin tuossa ihan alkuun, että Iisak sai samat lupaukset kuin Abraham. Eiks niin? Ihan täsmälleen oikeastaan samat lupaukset. Abrahamille luvattiin, että hänestä tulee monilukuinen kansa ja hänessä tulee kaikki kansat siunatuksi. Amen. Ja nyt me tiedetään, että kun me ollaan tultu uuteen liittoon, niin meitä myös uudessa liitossa muistutetaan, että me olemme uskon kautta Abrahamin siementä ja me olemme osallisia niistä samoista siunauksista, mitkä Abrahamille kuuluu. Näin ollen me voidaan nähdä ja todeta ja kokea se, että jos me ollaan osallisia samoista siunauksista, niin sitten me saatetaan olla myöskin osallisia samoista vastustuksista. Voitaisiko me päätellä näin? Onko se loogista päättelyä? Eli jos meillä on samat siunaukset, niin samat vastustukset on myöskin tiedossa. Ja nyt tässä esimerkissä me nähtiin, että jakeessa luku 26 jae 5, että koska Abraham kuunteli minun äänteni ja noudatti säätämini ja käskyjä, lakeja ja opetuksia, sillä oli seuraus, että kun Abraham oli kuulijainen sille, mitä Jumala sanoi, niin Abraham tuli kaikessa siunatuksi. Amen. Häntä siunattiin monin tavoin, monin tavoin. Ja nyt Jumala puhuu tässä Iisakille, että ole sinä samalla tavalla kuulijainen kuin mitä sun isäsi on ollut kuulijainen. Ja Iisak oli tässä asiassa tottelevainen, ja hän halusi noudattaa isänsä esimerkkiä olla kuulijainen Jumalalle. Ja nyt kun hän on kuulijainen Jumalalle, niin siitä on seuraus. Ja tämä on nyt sitä kuuluisaa menestysteologiaa, mistä meitä aina syytetään niin hirveästi, että me ollaan menestysteologia. Mutta luetaan nyt Raamattua, eiks niin? Että tässä nyt on aikamoista menestysteologiaa mun mielestä, kun Iisak kerta kylvää siinä maassa ja saa sinä vuonna 100-kertaisen sadon, sillä Herra siunasi häntä. Amen. No nyt me nähdään, että Iisak menestyi ihan yhtä lailla kuin Abraham menestyi. Ja minkä takia hän menestyi? Hän menestyi sen takia, että hän oli kuulijainen Jumalalle. Amen. No miten se on tänä päivänä niin hirmuisen outoa? Ja miten se on tänä päivänä jotenkin niin käsittämätöntä, että kun tänä päivänä joku on kuulijainen Jumalalle, päättää olla erottautunut hänelle, niin kuin Raamattu vielä opettaa, että pyhittäkää omaa elämänne. Siis toisin sanoen, erottakaa se Jumalalle, oma elämämme. Ja meidän järjellinen Jumalan palvelus on antaa koko meidän ruumiimme eläväksi uhriksi Jumalalle. Eli siis erottaa oma itsemme, kaikki mitä meissä on, palvelemaan Jumalaa. Aivan sama lainalaisuus, mitä me nähdään täältä vanhasta testamentista Abrahamin suhteen ja Iisakin suhteen, niin onko se yllätys, että sellaiset ihmiset alkaa menestymään? Yllättääkö se jotakin? Me nähdään sama kaava vanhassa testamentissa, joka oli vielä huonompi liitto kuin missä me nyt eletään. Ja Abraham on kuulijainen Jumalalle, ei ole täydellinen mies niin kuin me tiedetään. Iisak on kuulijainen Jumalalle, hänkään ei ole täydellinen mies niin kuin tiedetään. Ja nyt uudessa liitossa me ollaan samojen lupaustien tai Abrahamin siunausten osallisena uskon kautta.
Ja sitten kun me päätetään olla uskollisia Jumalalle, kuuliaisia Jumalalle, ja me aletaan menestyä, niin onko joku yllätys? Siis sehän olisi täysin täysin järjetöntä, jos se ei toimisi niin. Eikö totta? Että jos meillä on Raamatussa esimerkki, mutta meidän elämä näyttää jotakin aivan muuta, niin silloin joku ei täsmää. No, nyt huomaa tämä asia. On selvä niin kuin osoitus siitä, kuinka menestys omassa elämässä saadaan. Se tulee siis kuuliaisuuden kautta. Koska me ollaan kuuliaisia Jumalalle, niin Jumala siunaa meidän elämää. Huomaa nyt tämä asia. Jakeesta 14. Hänelle oli siis tullut tässä tätä vaurautta paljon, näet sen siitä jakeesta 13, ja jakeesta 12 ja jakeesta 14 edelleenkin, että hänellä oli laumoittaa lampaita, vuohia, nautakarjaa sekä paljon palvelijoita. Ja nyt huomaa, sen vuoksi filistealaiset alkoivat, mitä tehdä? Kadehtia häntä. Kuulostaakos tutulta? Onks kukaan, voidaanko olla rehellisiä, ollaanko tänä iltapäivänä rehellisiä, että kuka on ollut koskaan ikinä kateellinen kenellekään? Mulla on käsi jo ylhäällä. Onneksi tämä ei ole alttarikutsu, koska pitäisi heti itsekin polvistua tähän. Mutta kyllä, voidaan myöntää. Ollaan oltu joskus kateellisia. Joku menestyy jossakin asiassa tai onnistuu jossakin asiassa, niin sitten meinaa semmoinen pieni kateus. Tulee joskus, se voi olla, että on saanut vähän enempikin valtaa. Mutta täällä on se ongelman juuri. Kun kateus tulee, niin mitä sitten nämä filistialaiset alkoi tekemään? Alkoi oikein siunaamaan oikein Iisakkia, niin kuin kunnon kristityt. Et kun joku menestyy, niin totta kai me ollaan oikein halleluja, kiitos Jeesus, että sisko ja veli menestyy, ja Herra siunaa heitä yhä enemmän ja enemmän ja enemmän. Amen, amen. Onks meillä kaikilla tämä asenne? Vai jos meillä on vähän lihallisuutta itsessä tuolla, niin me aletaan kadehtia, ja sen kadehtimisen seurauksena tapahtuu sama, mitä filistealaiset tekivät. Eli he alkoivat tukkia niitä kaivoja, joita jo Abrahamin aikaa oli avattu. No nyt sä alat ehkä toivon mukaan jo aika nopeasti ymmärtää, miksi puheet menestysteologiasta, miksi puheet äärikarismaattisuudesta, miksi puheet siitä ja tästä negatiivisesta. Johtuisiko se tästä, että jotkut ihmiset eivät voi hyväksyä sitä, että jos joku on kuulijainen Jumalalle ja menestyy omilla teillään, saa Jumalan sanan toimimaan omassa elämässään, niin kas kummaa kateelliset nousee ja ne ei todellakaan ala siunaamaan sua, vaan ne alkaa kiroamaan sua. Ja ne ei pelkästään ala kiroamaan sua, vaan he alkaa tehdä konkreettisia toimia sen eteen, että sinä et enää menestyisi. He tukkii ne kaivot. He tulee heittämään sinne kiven lohkareita. He tulee täyttämään ne maalla. Kuulostaako tutulta? No nyt sä voit, kun sä oot tämänkin lyhyen opetuksen pätkän kuullut, niin sä voit jo arvioida kuunnellessasi kaiken maailman nettikirjoittajia ja videoiden tekijöitä, että onkohan tämä nyt Jumalan lapsi vai filistealainen? Koska nämä filistealaiset, heidän tarkoitus oli tuhota se, mitä Abraham ja Iisak edusti. Taivaallista, Jumalan mielenmukaista menestystä, joka oli seurausta heidän kuuliaisuudesta Jumalalle. Hallelujaa. Ja nyt jos me edes tämä pieni pätkä pystyttäisiin omaksumaan meidän elämässä, ja voitaisiin olla nöyriä, niin kuin TV7:lläkin on menossa parannuksen teon kuukausi, ja se on vähän pitempikin kuukausi, siitä tulee toinenkin kuukausi vielä. Suomessa näyttää tätä parannuksen teon aihetta olevan jonkin verta. Ja tässä on yksi aihe. Oletko sinä filistealainen ja kateellinen sun velille ja siskoille ja alat sotimaan heitä vastaan ja tuhoamaan sitä, mitä he tekee? Vai oletko sinä todellinen Jumalan lapsi, joka tietää, että jos yksi jäsen saa kunniaa, niin myös sinä saat kunniaa? Amen. Mun Raamatussa ainakin näin lukee. Tai jos yksi jäsen kärsii, niin kärsit sinäkin. Eli jos me nähdään, että veli tai sisko kärsii jotakin puutetta omassa elämässään tai epäonnistuu jossakin asiassa, niin se ei ole meidän ilon aihe, vaan se on meidän yhteinen suru. Ja silloin meillä pitäisi olla yhteisiä toimia, jotta saataisiin se tilanne käännettyä. Amen.
Siksi meillä ei pitäisi olla seurakuntien ja kirkkokuntien välillä, saatikka ylipäätään Jumalan lasten välillä, minkään sortin kilpailua tai vastakkainasettelua. Me ollaan saman Jumalan lapsia matkalla samaan taivaaseen. Ei tule olemaan lohkoja, lahkoja, lokeroita taivaassa. Mutta tämä on todellisuus, että osa on todellisia Jumalan lapsia ja osa on filistealaisia, jotka haluaa tukkia vaan ne kaivot. No sitten täällä on tämmöinen toinenkin mielenkiintoinen esimerkki. Tässä jakeessa 16. Abimelek sanoi Iisakille, mene pois luoltamme, sillä sinusta on tullut meitä hyvin paljon mahtavampi. Niinpä Iisak lähti sieltä ja leiriytyi Kerarin laakson ja asui siellä. Ja Iisak kaivatti sinne ne uudet kaivot. Ja siinäkin me nähtiin, että kun alettiin kaivoja tehdä, niin kahdesta ensimmäistä tuli tappelu. Ja vasta kolmas oli niin sanottu rauhan kaivo. Kahta ensimmäistä tehdessä riideltiin, että varmaan samanlainen meininki kuin Suomessa, että väärin kaivettu. Vettä tulee kyllä, mutta väärin kaivettu. Väärä lapio, juu, väärät välineet, väärä työntekijä. Ei ollut edunvalvojia paikalla, ei ollut työnjohtajia paikalla. Joku oli väärin, jotta saatiin riita aikaiseksi. Ja vasta kolmas kaivo oli toi Rehobotin kaivo, joka tarkoittaa, tai on hebreankielinen muoto Rehovot-sanasta, ja se merkitsee laajat alueet. Mitkä Jumala on halunnut antaa todellisuudessa meille kaikille laajat alueet, missä me vaikutetaan evankeliumin kautta, missä me vaikutetaan Jumalan valtakuntaa, hänen kuningaskuntaansa tänne maan päälle. Amen. Me ollaan kuningaskunnan edustajia jokainen, ja Jumala on aivotellut, että meillä kaikilla olisi laajat alueet, missä me vaikutetaan hänen kuningaskuntaansa. Mutta huomaa tämä Abimelek tässä vielä. Hän sanoo Iisakille siis, että mene pois luoltamme, sillä sinusta on tullut meitä hyvin paljon mahtavampi. Siis niin sanottu alkuperäisasukas, ja oliko tämä oli joku iso jehu muistaakseni tämä Abimelekki siellä. Hänelle tulee tämmöinen pienen muuskompleksi. Hän näkee, että toinen menestyy, niin hänelle tulee pienen muuskompleksi. Mä voi olla sun kanssa tekemisissä, susta on tullut liian suuri. Sä oot aivan liian mahtava, en mä voi olla sun kanssa enää. Voisiko se nyt lähteä vaan pois? No näyttääks tää tutulta Suomessa? Mä oon ainakin aistinut ja nähnyt tämmöstä, että jos joku kasvaa ikään kuin sun ohi, niin sit tulee pienemmuuskompleksi. Joo, ei me nyt enää voida leikkiä yhdessä. Et sä oot jotenkin muuttunut. Sä et oo enää se Jarno, jonka mä tunnen. No onks tutun kuulosta? No oisko se yllätys? Oisko se yllätys, että jos joku päättää olla kuuliainen Jumalalle, viettää hänen kanssa aikaa, tutkii kirjoituksia, erottautuu hänelle, niin onko se yllätys, että tulee muutoksia? Onko se yllätys? Koska todennäköisesti se aikaisempi versio Jarnosta oli paljon lihallisempi versio Jarnosta. Se oli paljon itsekeskeisempi versio Jarnosta. Se oli jotakin muuta, mitä se nyt on, jos hän on päättänyt erottautua entistä enemmän Jumalalle. Jos tämä Jarno nyt, minä käytän nyt itteeni esimerkkinä, en kehtaa muita käyttää, itseeni kehtaan käyttää tässä tapauksessa. Niin jos tämä Jarno on päättänyt erottautua vielä entisestäänkin enemmän tekemään Jumalan tahdon, viettänyt enemmän aikaa hänen läsnäolossaan, niin mitä hän Raamatun mukaan tapahtuu? Kun me olemme kasvokkain hänen kanssa, me muutumme kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki, niin onko se yllätys, että joku muutos tapahtuu? Ja se ei välttämättä ole negatiivinen se muutos, vai pitäisikö sen olla, jos me ollaan enemmän Jumalamme näköisiä? Amen. Ei ole, mutta mitä se tekee, jos joku meidän keskuudesta päättää erottautua Jumalalle? Niin minkä se tuo esiin? Se tuo esiin kontrastin. Amen. Mä muistan, kun mä olin nuori kilpaurheilija. Me treenattiin ja juostiin ja treenattiin ja tehtiin kaikkea, että meistä tulisi mahdollisimman hyviä. Mutta yhtenä vuonna
Tällain syksyllä meillä oli aina kauden jälkeen ylimenokausi. Yleensä noin kuukauden ajan ei treenattu täysillä, vaan käytiin silloin tällöin lenkillä. Pidettiin semmoista vähän niin kuin kuntoa yllä. Mä asuin 3 mun kaverin kanssa semmoisessa kimppakämpässä Jämsänkoskella. Me oltiin siellä koulussa silloin. Ja mä päätin tuon ylimenokauden aikana, että mä en huilaa niin paljon kuin nämä muut huilaa, vaan mä treenaan kovaa tämän kuukauden. Ja kun muut päätti sillä aikaa ryypiskellä ja pitää vähän vapaata ja ottaa vähän chillimmin, niin arvatkaa mitä tapahtui silloin, kun me mentiin ekan kerran treenaamaan yhdessä. Sitten taas tosissaan. Arvatkaa kuka pärjäs parhaiten. Tadaa! Ja se tuli shokkina muille, että mitä? Mitä täällä on tehty? Mitä Jarno on tehnyt sillä aikaa, kun me oltiin dokaamassa? No Jarno oli treenaamassa, teki töitä sen eteen, että voisi olla parempi, koska mä olin ollut aikaisemmin se, joka katteli muiden kantapäitä, mutta tilanne muuttui kuukaudessa. Sama juttu Jumalan valtakunnassa. Jos sinä vietät aikaa Herran kanssa, sinä tulet muuttumaan ja muut tulee huomaamaan sen, että hei, joku on viettänyt aikaa Herran kanssa. Amen. Siihen tulee kontrasti, siihen tulee selvä erottelu ja näkyvyys. Se huomataan, että nyt on joku muutos. Ja se voi synnyttää tämmöisen Abimelek-ilmiön, että hei, mä en voikaan itsessä olla enää sun kanssa tekemisissä. Koska kun joku tulee kirkkaudesta pimeyden keskelle, niin kestääkö se pimeys sen kirkkauden kanssa samassa huoneessa? No ei kyllä kestä. Siinä voi olla aika vaikea olla. Tai jos sulla on salainen syntielämä ja sä tuut semmoisen ihmisen luo, joka on täynnä Jumalan kirkkautta ja pyhyyttä, niin siinä saattaa aika nopeasti mieleen juolahella ne omat ongelmat, koska se kontrasti on niin iso. Jos me ollaan Jumalan rakkaudella kuitenkin vyötättynä, niin se on sellainen kontrasti, joka vetää puoleensa ja saa aikaan myös siinä toisessa parannusta. Koska se ei ole tarkoitus Jumalan valtakunnassa, että meistä tulee erottelumme jälkeen lakihenkisiä ja kovasydämisiä. Ja aletaan tuomita, että hei, tuo on huonompi ja tuo on parempi. Ettekö te näe, kun minä olen nyt ollut Herran kirkkaudessa ja sinä et ole ollut, mitä sinä olet tehnyt? Se ei ole Jumalan valtakunnan tarkoitus. Tai niin kuin, oliko se eilen? Eilen mä muistaakseni kuulin tämmöisen vähän erilaisen todistuksen, jossa siis eräs henkilö kertoi tällaisista ihmisistä, jotka nuoruudessa oli tosi tämmöisiä lakihenkisiä kristittyjä, ja he osoitteli sormella näin näitä vähemmän lakihenkisiä. Ja tämä ihminen kertoi eilen, että näistä sormen osoittelijoista ei kukaan vailla tänään Jeesuksen kanssa. Miettikää mikä. Se ei ole Jumalan tarkoitus, että meistä tulee sormella osoittelijoita. Pahin kaveri on kuulemma pornokauppias tänä päivänä. Mieti entinen, voisiko sanoa fariseus, mukamas niin puhas ja hyvä kristitty, mutta oli aina osoittelemassa muita. Muistatteko Raamatusta nyt semmoisen kohan, että se joka toisia tuomitsee, se itse tulee tuomituksi samalla tuomiolla. Jumalan rakkaudessa ei olla osoittelemassa sormella, vaan vetämässä ihmisiä mukaan siihen, mitä Jumala haluaa tehdä. Puhdistautumaan, pyhittymään, erottumaan hänelle, viettämään hänen kanssa aikaa. Mutta tämä Abimelek-ilmiö voi kuitenkin tapahtua. Älä säikähä sitä. Jos ihmiset ei olekaan valmiita siihen omassa henkilökohtaisessa elämässä, minä en voi päättää Marja-Liisan puolesta, että haluatko sinä erottautua nyt entistä enemmän ja viettää kanssani 40 päivää paastossa. Mä en voi pakottaa sua siihen, eiks niin? Sä saat vapaaehtoisesti tehdä niin kuin sä haluat tehdä. Ja Johanna ja Pentti tekee samaa jutun ja kaikki muut teette. Te vapaaehtoisesti seuraatte Herraa. Amen. Ja te teette valintoja. Mutta mä haluan rohkaista, että me ei oltaisi niin kuin tämä Abimelek, joka tekee erottavan seinän väliin. Ja kuitenkin me nähdään Suomen maassa aika monta Abimelekkiä, joka on tehnyt erottavan seinän. Pahimmassa tapauksessa alkaa toimia niin kuin filistealaiset, mutta onneksi hän ei toiminut niin. Nimittäin katsotaan jakeesta
26. Kattokaa, Abimelek lähti hänen luokseen Gerarista ja ystävänsä Ahussatin ja sotapäällikkönsä Piikolin kanssa. Ja Iisak sanoi heille, miksi te olette tulleet minun luokseni? Tehän vihasitte minua ja karkoititte minut luoltanne. He vastasivat, me olemme nähneet, että Herra on sinun kanssasi ja toivomme, että sinun ja meidän välillämme olisi valallinen sopimus. Me tahdomme tehdä liiton sinun kanssasi, ette tekisi meille mitään pahaa. Mitäs nyt tapahtuu? Sama kaveri, joka oli äsken kokenut erottelun, oli kokenut sen, että en mä voi olla noitten kanssa tekemisissä. Toi Iisak on liian suuri ja mahtava, liian pyhä mies. En mä voi olla sen kanssa tekemisissä. Mutta nyt oli kulunutkin jonkun verran aikaa. Ja tää oli nähnyt, että hei, Jumalahan on todella sun kanssa. Hänellä oli jotakin oikeanlaista siellä sydämessä. Toisin kuin filistealaiset ei tehnyt tällaista parannusta. Filistealaiset ei lopettanut tuhoamistöitään ennen kuin heidät oli tuhottu. Huomaa, että tässäkin on erilaisia ihmisiä. On niitä, jotka päättää loppuun asti yrittää tuhota Jumalan asioita, Jumalan ihmisiä, Jumalan elämää ja Jumalan työtä. Mutta sitten on niin kuin tämä Abimelek, joka ensin säikähtää, että hei, susta on tullut liian pyhä, susta on tullut liian sitä, liian tätä, ja erottautuu, mutta myöhemmin tulee takaisin ja haluaa tehdä valallisen liiton. Nähnyt, että tuo on niin hyvää, niin oikeeta, mitä te kannatte mukana, ja tulee ja ojentaa käden. Tehänkö sopimus? Ja sitten he teki sopimuksen. Halleluja. Eikö se ole mahtava juttu? Jumala voi kääntää nämä tilanteet aivan päälaelleen. Ja aivan eri tavalla kuin mitä me oltiin ajateltu, että ne menis. Vihollinen siis yrittää tukkia meidän kaivot tavalla ja toisella. Ne voi olla ne kaivot meidän henkilökohtaisessa elämässä. Mikä on sun hyvinvointiin liittyvää? Mikä on sun hengelliseen kasvuun liittyvää? Mikä on sulle hyväksi sun hengellisessä elämässä, sun vaelluksessa? Ehkä sun henkilökohtaisessa palvelutyössä, ehkä sun seurakunnassa ja ihan kokonaisuutena. Mitkä on ollut niitä hyviä kaivoja sun elämässä, mitkä on tuottanut hyvää hedelmää? Minkä seurauksena on ollut hyvä sato? Minkä seurauksena sä oot ollut terveempi, iloisempi, eheämpi ja moni tavoin tuottoisa sun elämässä? Niin vihollinen on siellä henkilökohtaisessa elämässäkin valmis näiden filistealaisten tavoin tulla tukkimaan sun kaivoja. Ei aina tarvitse ajatella niin hirveän laajasti, voi ajatella sillä ihan pienesti sitä omasta elämästä. Mutta filistealaiset ei ikään kuin lopu meidän keskuudesta niin kauan kuin me ollaan täällä. Ja tähän mä rukoilen koko sydämestäni, että Kristuksen ruumissa alkaisi tulla tätä erottelukykyä. Että me opitaan erottamaan, että mikä on niin kuin vihollisen aikaansaannosta ja mikä sitten on jotakin muuta. Kun niin paljon näyttäisi nyt olevan, että nämä filistealaiset pitää niin kovaa ääntä ja tekee tätä tuhotyötään ja saa myöskin ihmiset siihen mukaan kääntymään itsekin filistealaiseksi. Ja kukaan muu ei voi tehdä sitä päätöstä kuin me henkilökohtaisesti jokainen. Vaikka mä olisin maailman paras pastori, niin mä en pysty päättämään sun ajatuksen juoksua, enkä sun tekemiä valintoja ja päätöksiä. Vaikka olisin kuinka hyvä ja voideltu, niin en pysty. Sinä teet itse ne päätökset. Sun täytyy itse kasvaa Kristuksessa ja oppia ymmärtämään hänen elämäänsä. Ja oppia myöskin erottelemaan. Mistä asiat tulee? Onko ne sitä kateutta? Onko ne vaan pahoja puheita? Onko ne pilkkaa? Vai onko siellä totuuden juuri? Jos on, niin mitä silloin tehdään? Jaakobin kirje luvussa 1 sanoo meille näin, jakeesta 2 eteenpäin. Luetaan vähän pitempi pätkä. Veljeni, pitäkää pelkkänä ilona, kun joudutte monenlaisiin koetuksiin. Tehän tiedätte, että teidän ne uskonne kestävyys koetuksissa saa aikaan kärsivällisyyttä.
Kärsivällisyys tuottakoon täydellisen teon, jotta olisitte täydellisiä, eheitä, ette millään tavoin vajaita. Jos joltain teistä puuttuu viisautta, anokoon sitä Jumalalta, joka antaa kaikille auliisti ja moittimatta, niin se hänelle annetaan. Mutta anokoon uskossa lainkaan epäilemättä, joka epäilee, on kuin meren aalto, jota tuuli ajaa ja heittelee. Älköön sellainen ihminen luulko saavansa Herralta mitään. Kahtaalle häilyvä mies epävakaa kaikilla teillään. Alhainen veli kerskatkoon ylhäisyydestään, rikas alhaisuudestaan, sillä hän on katoava niin kuin ruohon kukka. Aurinko nousee ja tulee helle, joka kuivattaa ruohon. Ruohon kukka varisee ja sen muodon kauneus katoaa. Samoin on rikaskin lakastuva teillään. Autua se mies, joka kestää koetuksen. Kun hänet on koeteltu, hän on saava elämän kruunun. Ja Herra on sen luvannut niille, jotka häntä rakastavat. Älköön kukaan kiusattuna ollessaan sanoko, että Jumala häntä kiusaa. Ei Jumala ole pahan kiusattavissa, eikä hän kiusaa ketään. Jokaista kiusaa hänen oma himonsa, se häntä vetää ja houkuttelee. Kun sitten himo tulee raskaaksi, synnyttää synnin, ja kun synti on kypsynyt täyteen mittaan, se synnyttää kuoleman. Älkää eksykö, rakkaat veljeni. Jokainen hyvä anti ja jokainen täydellinen lahja tulee ylhäältä, valojen isältä, jonka luona ei ole muutosta eikä varjonkaan vaihtelusta. Tahtonsa mukaan hän synnytti meidät totuuden sanalla, että me olisimme hänen luomistekojensa ensihedelmä. Jokainen meistä henkilökohtaisessa elämässä, seurakuntayhteisönä, me kaikki tullaan koetelluksi. Meidät kaikki ravistellaan, sekoitetaan, pyöritetään, laitetaan ikään kuin pesukoneeseen. Ja sen jälkeen, kun me tullaan pesukoneesta ulos, meillä on pää sekaisin. Ja sitten me ruvetaan selvittämään, että, niin, että millekäs perustalle minä olen tämän uskoni perustanut. Jos sä oot perustanut uskosi Jeesuskalliolle, niin sinä selviät aika nopeasti siitä pyörityksestä ja sinä jatkat eteenpäin, eikö niin? Vastaavasti, jos sun peruskalliosi ei ole Herra Jeesus Kristus, niin sitten sun sekoilu saattaa jatkua sen jälkeenkin. Sä et pääse siihen vakauteen. Ja siksi tänään mä haluan erityisesti juurruttaa sua, että sinulla ja minulla, meillä kaikilla täytyy olla tiivis henkilökohtainen suhde Jeesuksen kanssa. Ja siihen ei riitä se, että me käydään kerran viikossa sunnuntaisin kokouksessa. Mä kerron nyt taas kerran tämmöisen urheiluesimerkin. Mä niin tykkään, kun tänään alkaa taas jääkiekkokausi ja pääsee ekan kerran jäähallille, jos Herra suo ja elän iltaan asti. Koska se on hauska harrastus, mä tykkään kaikista urheilusta. Mutta mä oon ehkä noin 5 vuotta käynyt nyt sitä jääkiekkoa siellä pelaamassa. Mulla ei ole mitään jääkiekkotaustaa, en ole siis pelannut koskaan aikaisemmin missään joukkueessa. Ja mä itse ajattelen, kun mä mietin mielessäni, että paljonko mä oon 5 vuodessa kehittynyt, että ehkä mun luistelu on vähän kehittynyt ja ehkä mun maalintekotaito on vähän kehittynyt, mutta sitten mä ajattelen, että erityisesti mun syöttötaito on varmasti kehittynyt, koska alkuun mä olin niin epävarma, että mä aina yritin tehdä vaan itse maalin, ettei vaan tule epäonnistunutta syöttöä. Ja nyt mä oon opetellut viimeisen 2 vuoden aikana myös syöttämään muille. Ja niin mä ajattelen, että mä oon kehittynyt jonkin verta omassa mielessäni, kun mä oon käynyt pelaamassa 1 tai 2 kertaa viikossa jääkiekkoa. Mutta mä en ole ihan varma, että onko ne kaikki mun pelikaverit samaa mieltä. Ne saattaa edelleenkin ajatella, siis ne on kaikki, meillä on eri tasoisia pelaajia, sillä osa on hyviä, osa on taustaa, vaikka mistä, ja osa on sitten ihan kanssa tällainen niin kuin pellosta revästyjä niin kuin minä. Mutta ne pelikaverit saattaa ajatella, no niin, on se jahdannut täällä 5 vuotta, sohlannut mukana, mutta ei se nyt kummosesti ole kehittynyt. Et samalla tavalla se koheltaa tuossa niin kuin aikaisemmin. Kovaa se yrittää mennä, mutta saako se juuri mitään sen enempää aikaiseksi? Se saattaisi olla se todistus. Joku voi nähdä kehityksenkin, mutta sitten ehkä joku, joka on ollut vaikka niin kuin semmoinen, että on pelannut oikeasti, niin voi nähdä, että no eipä siinä juurikaan sitä kehitystä näy. Miksi se näkökanta on niin erilainen? Mä omassa mielessäni ajattelen, että mä kehityn paljon 1 tai 2 treenin kerralla viikossa. Mutta toinen, joka on pelannut vaikka ammatikseen, on vetänyt 7 treeniä viikossa. Ymmärtää, että tuo aivan liian vähän siihen, jos haluaa tulla hyväksi, todella hyväksi, eikö niin?
Ja tämä on asia, mikä mulle tuli tällä viikolla lenkillä mieleen. Ja mä koen, että se oli ihan Jumalan puhetta. Että näin monesti meille käy seurakunnassakin. Me ajatellaan, että me ollaan tosi hyviä kristittyjä ja kehittyneitä kristittyjä, kun me käydään kerran viikossa seurakunnassa ja joskus myös rukouskokouksessa. Että se on se, että kyllähän me katsotaan taakse, että kyllä me ollaan kehitytty tässä meidän uskoelämässä. Mutta sitten laitetaan rinnalle sellainen, joka elää joka päivä suhdetta Jeesuksen kanssa, tutkii kirjoituksia, tekee työtä evankeliumin eteen tavalla ja toisella. Niin kun hän tarkastelee sitä asiaa, niin se kuva onkin erinäköinen, eikö niin? Tämä, joka on alati Herran kanssa, näkee, että kuinka paljon enemmän olisi potentiaalia kasvaa, jos ihmiset eläisi joka päivä Jeesukselle eikä vaan sunnuntaisi. Amen. Ja tämä ei ole nyt, mä en tarkoita tämä mitenkään alaspainavana sanana, vaan rohkaisuna meille ymmärtää, että meissä kaikissa onkin itsessä aika paljon potentiaalia vielä siihen kasvuun ja kehitykseen, mitä Jumala haluaisi meidän elämässä tuoda. Ja että meille ei kävisi niin kuin tässä sanotaan, että me kaikki joudutaan monenlaisiin koetuksiin. Että me opittaisi, meistä tulisi sellaisia kristittyjä, että tämä sana käy meillä toteen, että me pidämme sen pelkkänä ilona. Miten se voi muuttua iloksi? Sen takia, koska me ollaan kasvettu ja vahvistuttu niin, että me tiedetään, että kun se koetuksen aika on ohi, niin me tullaan saamaan päästötodistus siitä. Hyvä, hienosti hoidettu Johanna. Tervetuloa seuraavalle tasolle. Amen. Eiks niin? Näin se menee. Kun me voitetaan joku koetus, niin meistä tulee vahvempia, meistä tulee rohkeampia. Me lujitutaan meidän uskossamme. Me uskalletaan, jos me ennen otettiin tämmöinen, me sanottiin pienenä, että tämä on hiiren askel, kun ottaa tämmöisen yhden askeleen. Niin sitten me ei enää mennä hiiren askelilla, vaan me aletaan ottaa jo oikeita kunnon askelia. Ja sitten kun me ollaan otettu tämmöisiä kunnon askelia, niin kohta me juostaan. Ja niin kuin yksi päivä Ilona kysyi multa, kun mä olin käynyt lenkillä, että montako askelta sulla tuli sinne juoksun aikana. Kun hän käy kävelylenkillä, niin askelmittari raksuttaa. Mutta kun mä käyn juoksulenkillä, niin siellä ei raksuta askelmittari, siellä raksuttaa kilometrit. Ja mun askeleet on erilaisia askeleita kuin juostessa. Mä saatan juosta 10 kilometriä alle 10 000 askeleella, ehkä noin 5 000 askeleella, koska mun askelpituus on liki 2 metriä. Huomaatko, se on aika erilaista. Tämä nyt tämmöinen kävelyesimerkki tästä. Mä tykkään näistä urheiluesimerkeistä. Mitä vahvemmaksi sä tuut Kristuksessa, sitä lujempia askelia sä pystyt ottamaan. Sitä vahvempia, pitempiä askeleita sä pystyt ottamaan. Sitä lujempaa sä pystyt juoksemaan sun juoksus, sun kilvottelus. Tämä on matka täällä. Amen. Ja Jumala on luvannut, että meille syntyy hedelmää. Kun me mennään näiden taisteluiden läpi, näiden koettelemusten läpi. Ja siellä kärsivällisyys tuottaakin täydellisen teon. Ketkä haluaa tehdä täydellisiä tekoja? Mä ainakin haluaisin tehdä täydellisiä tekoja. Mä haluan kasvaa siihen. Halleluja. Ja jotta me olisimme täydellisiä. Ja vielä eheitä. Kuka sä haluaisi olla eheä? Eikö se ole hyvä päämäärä? Saa olla eheä. Kiitos Jumalalle. Halleluja. Ja ettei oltaisi millään tavalla vajaita. Halleluja. Näissä on hyviä asioita. Meitä koetellaan, mutta me opitaan pitämään niitä pelkkinä iloina, koska siitä seuraa meille hyvää. Ettei me jäädä sinne matkalle. Ettei me jäädä sinne voivottelemaan, että no taas se filistealainen tuli. Taas se tukki mun kaivoni. Taas se laittoi kapuloita rattaisiin. Taas se yksi soitti semmoisen ikävän puhelun, että älä mene siihen seurakuntaan, ne on liian villejä. Ne on menestysteologeja, älä mene siihen seurakuntaan. Ne on äärikarismaattisia, pastori huutaa siellä, korvat hajoo. Kaiken näköisiä, tiedätkö? Mutta jos me jäähän niihin kiinni, niin sit me ei nähdä kasvua meidän elämässä. Mutta kun me mennään niistä yli, me tullaan näkemään, että Jumalan siunaus, se vaan on meidän mukana. Ja kukaan, kenenkään pahat puheet, kenenkään yritykset ei pysty pysäyttämään niitä, joilla on Jumalan mielenmukainen sydän. Ne vaan menee eteenpäin, ne vaan murtaa muurit, ne vaan kiipee korkeammalle, ne vaan näkee suuremman kirkkauden, ne vaan näkee enemmän ihmeitä ja tunnustekoja. Amen.
Ja tämä olisi kaikkein paras, että tätä ei tarvitsisi vaan yksin tehdä, vaan että me seurakuntana, yhteisönä mennään yhdessä eteenpäin. Sekin, joka tuntee tänään olonsa heikoksi, niin tulee semmoiseen käsikynkkään, että vaikka jalat yltäisi maahan, niin tulee vaan mukana. Amen. Ja yhtenä päivänä on kasvanut ja vahvistunut niin, että hän on se, joka kantaa toista mukana. Ja tämä on se seurakunnan tarkoitus, jotta me voitaisiin nähdä tässä maassa muutoksia ja isoja muutoksia. Että me ei oltaisi enää millään tavalla vajaita. Että me ei saataisi vaan osaksemme semmoista ikään kuin moitetta Jumalalta. Et miksi olet edelleenkin alakoulussa, kun sun pitäisi olla jo yläkoulussa? Kyllä Jumala saattaa meitä joskus nuhdella, koska hän haluaa nähdä meissä kasvua. Ja hän tekee sen kuitenkin rakkaudella. Ja mieti mitä jää viisana, että jos teiltä puuttuu viisautta, niin anokoon sitä Jumalalta. Ja hän antaa kaikille auliisti ja moittimatta. Ja tämä on yksi mun yleisimpiä rukouksia, mitä mä rukoilen mielessäni. On tämä, että Herra, anna viisautta. Ja kyllä mä ymmärrän sen, että joitakin ihmisiä se alkaa ärsyttää. Kun joku kasvaa koko ajan viisaudessa. On kyllä ollut vähän potentia tai tarvettakin kasvaa. Mutta kiitos Jumalalle. Sitä tulee, koska hän antaa auliisti ja moittimatta. Ja että me oikeasti opitaan anomaan uskossa. Me ei olla penseitä kristittyjä, eikä me olla semmoisia, jotka niinku heti sanoo, että ei tullut vastausta, ei sitten. Eikö, että meistä tulee järkähtämättömiä. Tänään luin aamulla niin Jaakobista, siis ei tästä Jaakobista, mistä me nyt luetaan, vaan vanhan testamentin Jaakobista. Niin kyllä se oli aika ärsyttävä kaveri. Jätkä ei luovuta ennen kuin saa siunauksen. Ja samaan aikaan, kun mua henkilökohtaisesti ärsyttää tollaset ihmiset, niin pakko mun on arvostaa sitä myös. Et on niin periksi antamaton, että ei anna periksi ennen kuin tulee siunatuksi. Ja mä ymmärrän, miksi mun kaltaiset ihmiset ärsyttää joitakin. Tai ehkä sä oot se ihminen, joka aiheutat jollekin ärsytystä sen takia, että sä oot päättänyt seurata Jeesusta, maksaa se mitä tahansa. Mutta älä pysähdy sen takia, että muita ärsyttää. Vaan oo kutsujalles uskollinen. Ano uskossa, älä epäile, älä ole niin kuin meren aalto, älä ole niin kuin se, joka on tuulen ja aaltojen heiteltävänä, vaan se, joka järkähtämättömästi pitää kiinni Jumalan sanasta ja seuraa Jeesusta päätyyn asti. Halleluja. Mä en halua olla rakentamassa seurakuntaa, jossa on jäseniä, jotka häilyy kahtaalle ja epävakaita kaikilla teillä. Mä haluan semmosia kristittyjä, jokainen ymmärtää, on armon varassa sen oman matkansa varrella juuri tällä hetkellä siinä, missä on. Mutta mä haluan kaikella tavalla rohkaista ja varustaa sua sitä kohti, jotta sinä olet semmoinen oikein semmoinen vahva, luja Jumalan tammi täällä maailman keskellä. Että vaikka mitä tuulis ympärillä, vaikka ohjuksia sinkoilisi oikealta ja vasemmalta, niin sinä tiedät, että sinuhan ei satu, koska sinä olet Jumalan lapsi. Jeesus Kristus on sun Herra eikä mikään muu. Amen. Ja vaikka sattuisi mitä ongelmia elämässä, niin sä tiedät, että tällä perustuksella sinä seisot. Ja tällä perustuksella sinä aiot jatkaa loppuun asti ja kasvaa ja vahvistua siinä. Halleluja. Jumala haluaa siunata meitä tavalla ja toisella. Häneltä tulee jokainen hyvä anti. Jos me ollaan kuuliaisia hänelle, niin hän ei jätä mitään toteuttamatta meidän elämässä. Ja mä en muista, onko mä tässä salissa sen sanonut, mutta sanon sen nyt varuilta, koska se on kyllä niin ihana asia, mitä voi joskus joltain uskonveljeltä tai siskolta kuulla, tässä tapauksessa 86-vuotiaalta uskonveljeltä. Sellainen ilmestys pälähti kyllä mun päähän, että morjensta pöytään. Ja on sen jälkeen kyllä vaan ihmetellyt, että mitä Jumala voi tehdä ja minkälaisia ovia hän voi avata nopeasti, kun me vaihdetaan meidän omat unelmat ja omat kyvyt hänen unelmiin ja hänen kykyihin. Halleluja. Se on kyllä niin mahtava ja mä jankkaan sitä itselleni joka päivä ja mä haluan jankata sullekin yhä useammin, että vaikka meillä on niin paljon hyviä, upeita ajatuksia ja
asioita, mutta siinä on vaan se realiteetti, että niin kauan kun ne on sinun omia upeita asioitasi, niin sinä vastaat niistä omilla kyvyillesi ja resursseillasi, kunnes päätät sen vaihtaa, että hei Jumala, mikä oli sinun unelmasi minua varten, kun minut loit tänne? Arvatkaa, saattaa tulla jollekin yllätyksenä, mutta Jumalalla oli unelma sinua varten, kun hän loi sinut tänne. Hän ei luonut sua rekvisiitaksi tänne. Sua ei ole luotu rekvisiitaksi, vaan Jumalalla on henkilökohtainen unelma just sun elämää varten. Ja hän halajaa sen toteutumista, mutta me saatetaan tuhlata meidän elämää, kun me rakastetaan niin paljon niitä meidän unelmia. Ja me yritetään saada ne aikaiseksi vielä meidän resursseilla. Ja yleensä ne resurssit on liian pienet siihen, mitä ne unelmat on. Jumalan unelmat on niin suuria ensinnäkin, että meidän resursseilla ei olisi sitä pienintäkään palaa saada aikaiseksi sitä, mitä Jumala unelmoi meistä. Mutta se, mikä on mahtava, että Jumalan unelmiin on Jumalan resurssit ja hänen resurssinsa on rajattomat. Halleluja. Kiitos Herra. Kiitos Herra. Mä vaan rukoilen koko sydämestäni, että meissä voisi kasvaa vahva luja usko, vahva päättäväisyys, viettää Herra sun kanssa ensinnäkin aikaa, oppia tuntemaan sun sydämessä meitä kohtaan, sun unelmas meitä kohtaan, sun resurssit meitä kohtaan, aivan niin kuin me nähdään Abrahamin elämästä, aivan niin kuin me nähdään Iisakin elämästä, että he päätti olla kuuliaisia sinulle, niin he tuli kaikessa siunatuksi. Ja Herra, vaikka he kohtas kateutta, vaikka he kohtas haasteita, vaikka he kohtas vaikeuksia, niin he piti, heistä tuli niin kuin mitä me Jaakobin kirjasta luettiin, että he alkoi pitää pelkkänä ilona sitä, että heitä koetellaan ja heitä haastetaan. Ja he kasvoi ja he vahvistu ja he lujittu ja Herra, sinä siunasit heitä. Ja etteikö me tässä ajassa tultaisi yhtä lailla siunatuksi. Kaikilla hengellisillä siunauksilla, kaikilla resursseilla, mitä me elämiseen, olemiseen ja jumalisuuteen tarvitaan. Herra, mä vaan kiitän siitä, että taivaan todellisuus saa tulla meille arkipäiväksi. Ja kiitos Herra, että meidän ei tarvitse olla vaan sunnuntai-kristittyjä, vaan me ollaan Jeesus sun seuraajia 7 päivää viikossa, 365 päivää vuodessa ja karkausvuotena 1 päivä ekstraa vielä. Kiitos Herra, että me ei haluta edes karkauspäivää antaa paholaiselle, vaan me halutaan antaa kaikki sinulle. Herra, me halutaan seurata sinua. Herra, me halutaan tehdä sun tahtos. Herra, me halutaan vaihtaa meidän unelmamme sinun unelmiin, Jeesuksen nimessä. Herra, me halutaan vaihtaa meidän resurssimme ja kykymme sinun resursseihin ja kykyihin. Ja kiitos Herra, että sinä voit tehdä monin verroin enemmän kuin mitä me osaamme anoa tai edes ymmärrämme sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa. Herra, mä kiitän siitä, että tulee tapahtumaan jokaisen henkilökohtaisessa elämässä niin vahvaa ja voimakasta kasvua, jos me antaudutaan sinulle, että me ollaan itse kuin unta näkeväiset, me itse hämmästellään sitä, mitä me peilistä katsotaan. Me tullaan hämmästelemään niitä tuloksia, mitä meidän kautta tapahtuu. Kiitos Pyhä Henki, että kirkasta tänään Kristus tässä paikassa ja vahvista tämä sana ihmisten sydämiin, että se ei vaan mene korvasta sisään ja tule toisesta ulos, vaan että se sana saa tilaa meissä ja se alkaa synnyttää elämää Jeesuksen nimessä. Että se saa synnyttää kasvua, se saa synnyttää vahvistumista, se saa synnyttää aikuisuutta Kristuksessa Jeesuksessa. Kiitos Herra. Et sä viet sun omias aina eteenpäin. Kaikki, jotka nöyrällä ja aralla sydämellä etsii sinun kasvojasi, sinä aina vahvistat, varustat ja annat lisää kaikkea armoa, mitä tarvitaan, Herra. Kiitos, Isä, Jeesuksen nimessä kaikesta hyvästä, mitä teet meidän keskuudessa täällä Suomen maassa, mitä teet ensi viikolla siellä Espanjassa, mitä teet Israelissa parhaillaan. Herra, me halutaan vaan nähdä, kuinka sun siunaava kätes on vilpittömien Jumalan lasten yllä. Ja siunaukset lisääntyy, Jumalan lasten kirkkaus lisääntyy ja se vahvistuu ja se voimistuu. Ja kiitos Herra, että meillä saa olla myöskin tämmöisiä Abimelekin kaltaisia ihmisiä, jotka on ensin säikähtänyt, mutta nyt ymmärtää,
että nämähän on Jumalan miehiä, nämä on Jumalan ihmisiä, nämä on Jumalan siskoja ja veljiä. Näiden elämässä näkyy Jumalan elämä, että he haluavat tulla takaisin ja tehdä liiton ja haluavat jatkaa matkaa yhdessä. Kiitos Herra, että vaikuta tämmöinen ilmapiirin muutos tässä Suomen maassa. Vaikuta niitä, jotka on jäänyt etäälle katsomaan, pelännyt ensin ja säikähtänyt ensin, niin että he tulee nyt yhteen. Että he tulee ja liittoutuvat nyt Jeesuksen nimessä. Puhun tätä profeetallista sanomaa koko Suomen läpi, aina etelästä pohjoiseen ja pohjoisesta etelään, ja idästä länteen ja lännestä itään, yli seurakuntarajojen, yli kirkkokuntarajojen, Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, että me saadaan nähdä aikakausi tässä maassa, kun uskon veljet ja siskot ottaa toinen toisiaan käsi kädestä kiinni ja sanoo, että tehdään tämä työ yhdessä. Vaelletaan tämä loppumatka yhdessä. Haudataan kaikki sotakirveet, haudataan kaikki vanhat kaunat ja tehdään tämä työ yhdessä loppuun. Ja kiitos Herra, että sä oot totisesti tähänkin asti. Ja tästä eteenkin päin, sinä aina olet laskenut siunaavan kätesi yhteyden ylle, Jumalan lasten yhteyden ylle. Kiitos Herra siitä, mitä tulevina päivinä tulee tapahtumaan. Ja kiitos Herra, että filistealaiset ei pysty koskaan pysäyttämään Jumalan kansaa. Ei koskaan. Ei koskaan. Ne kaivot avataan uudelleen. Ja lopulta tulee se kaivo, joka julistaa meille, että alueet ne laajenee, Jeesuksen nimessä. Alueet ne laajenee. Sinun vaikutusvaltasi, sinun henkilökohtaisessa elämässä, mä julistan, että se laajenee. Mä julistan seurakunnille, jotka vilpittömästi rakastaa Herraa ja haluaa kasvaa hänen tuntemissaan, niiden seurakuntien vaikutusvalat laajenee, Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Jeesus. Ja mä rukoilen myöskin ihmisten armolahjoihin tätä samaa laajenemista. Sinä, joka profeetoit aikaisemmin suppeasti, nyt sinä profeetoit laajasti Jeesuksen nimessä. Sinä, joka silloin tällöin sait tiedon ja viisauden, sanoi, nyt sinä saat niitä usein. Jeesuksen nimessä mä julistan tätä laajenemista. Sinä, joka näit harvakseltaan sairaiden parantumisia, niin alat nähdä niitä yhä useammin. Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra. Tulkoon laajentumista ja kasvua myös henkien erottamisen alueella, ettei mene lapsi pesuveden mukana niin kuin monta kertaa näyttää menevän. Että ei ole vain hengen erottelukykyä, vaan on erottelukyky, mistä se henki tulee ja mistä se vaikuttaa ja miten se vaikuttaa. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Jeesus, että laajennat jokaisen vaikutusalaa, joka sinua seuraa, joka sinua uskoo. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Herra, tulkoon sun valtakuntasi ja tapahtukoon sun tahtosi. Myös maan päällä niin kuin se on taivaassa. Herra, anna sellainen moninkertaistumisen aika. Tavalla ja toisella. Alueella kuin alueella. Jeesuksen nimessä. Herra, kiitos, että kosketat tässä hetkessä niitä, jotka sairastaa. Jeesuksen nimessä sairaudet parantukaa. Heikkous lähde Jeesuksen nimessä. Heikkouden henki ulos Jeesuksen nimessä nyt. Erilaiset nivelsäryt, polvisäryt parantukaa Jeesuksen nimessä. Lihassäryt, lihasrappeumat parantukaa Jeesuksen nimessä. Sisäelin vaivat parantukaa Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että sä oot maksanut terveydestä hinnan. Päästä varpaisiin. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Mä voin koettaa sanoa, että vahvistukoon sinun jalkasi Jeesuksen nimessä. Vahvistukoon sinun jalkasi Jeesuksen nimessä. En tiedä mikä on ongelman aihe, mutta julistamalla, että vahvistukoon sinun jalkasi Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että ojenna kätesi niin, että sairaita parantuu ja ihmeitä ja tunnustekoja tapahtuu sinun pyhän palvelijasi Jeesuksen Kristuksen nimen tähden. Herra, varusta seurakuntasi niin tässä salissa kuin siellä netin ääressä vapauttamaan vangittuja, parantamaan sairaita ja ajamaan ulos riivaajia. Lahjaksi me olemme saaneet, siis lahjaksi annamme Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Herra Jeesus. Ylistetty olkoon sinun pyhä nimesi.
ylistetty olkoon sinun pyhä nimesi. Herra, me annamme kaiken kunnia sinulle. Kaiken kunnia sinulle. Amen. Amen. Nyt tähän päälle, kun me ollaan lahjana saatu, niin lahjana saa antaa. Amen. Ja siellä netin ääreen erityisesti haluan teille sanoa, Raamattu puhuu siitä, että ne, jotka jakaa hengellistä siunausta, niin he on oikeutettuja vastaanottamaan myös maallisia siunauksia. Niin kun olet saanut tätä ravintoa nyt sinne, niin on myös taloudellisesti mukana siunaamassa tätä seurakuntaa ja meidän seurakuntia ylipäätään. Siellä on keräystiedot varmasti ruudussa nähtävissä ja keräyslupanumerot ynnä muut olemassa. Ja jos haluat olla mukana meidän yksittäisten seurakuntien mukana, niin siellä on aina viite yksittäisille seurakunnalle. Sitten nettisivulta löydät myös meidän lähetystyöviitteet ja näin poispäin, niin voit sieltäkin käydä niitä katsomassa, jos haluat. Mutta osallistu kykyjesi ja varojesi mukaan, niin kuin Herra sinua ohjaa ja johdattaa. Ja täällä paikan päällä niin varmaan joku kippo laitetaan kiertämään. Ja niin jos jollakin on, haluaa kortilla antaa, niin haetaan korttipäätekin sitä varten. Mutta Jeesuksen nimessä, ole siellä kotona siunattu ja täällä ollaan myöskin siunattu ja aamen.